Tästä väännetään niin kauan, kun naksahtaa. Yhdessä. Noin. Nyt se on kiinni. Tuliko hyvä? Joo. Hyvä. Hyvästä on. Ainoa. Okei, katsotaan sitten miltä näyttää tasan 90 000 ajetut Volkkarin mukaan ikuiset vaihteistot, eli tämmöisestä DQ200 vaihteistosta. Tää on 0 CV, tää on uudempi. Oh jees. Näillä sitten ruuvailla auton elinikä. Elikkä mä suosittelen sitä 60 tonnia näille vaihtoväliksi, ja semmonenhan tässä on vielä knoppitietona, että noin Megatroniikan öljyt kannattaa kans vaihtaa 60 välein, ja jos oikein pitkäikäistä haluaa, niin se Megatroniikka olisi hyvä käyttää oikein aukikin. Ja tässähän tosiaan niin valmistaja sanoi, että tämä täyttömäärä on 1,7-1,9 riippuen vähän vaihteistosta, mutta kuten nähdään, vaikka ei ihan 100 vakaa käsi olekaan, niin ei täällä olisi 1,5 litraa öljyä. Se tekee sen, että näistä sitten ajan myötä niin alkaa noin varsinkin tuolla yläpäässä olevat sivuakseleiden poskilaakerit hirittään kiinni ja tulee laakerivaurioita, koska tää voitelu on täällä riittämätön. Mä täytän sinne aina 2 litraa tässä vaihdon yhteydessä ja se on suositeltavaa. Ennen 2016 vuotta niin osassa noista tasauspörstön rattaista ei ollut edes noita voiteluuria ja sen takia niihin tuli sitten paljon ongelmaa, mutta laittakaa sinne 2 litraa tässä öljyvaihdon yhteydessä. Vaakenilla näitä vaihdellaan joka päivä. Ja siitä ei todellakaan ole mitään haittaa, jos sinne laittaa sen 2 litraa, se on vain hyvä asia, se parantaa sen vaihteiston voitelua ja siinä ei vierintävastuus oleellisesti kyllä muutu, että toi on sama kuin moottori eli viskositeetti 30 toi 75V vaihteista öljy. Noin. Noin. Kiitos.